Hei. No mitkä sä laitit nämä tunnelmat täällä New Jersey pukuhuoneessa? Hei. Pukuhuoneessa. Hei, kato, nämä lakanat tulevat takas. Kuka on lähtenyt muuten lakanat takas? Se huomasin nyt vasta. Onks tää käynyt siivooja? Kattonut ei huone. Niin siivonut eikä tehnyt mitään muuta. Siis mitä oikeesti? Vittu. Kato, siinä. Mulla oli lakanat lattialla sillä. Mulla oli tossa. Täällä on käynyt joku. Mitä tämä on? Huoneessa ei ole aina. Kiimaset pojat, soitelkaa minulle, jos haluatte hierontaa. No mut ei se siivoja myöskään, että on ottanut hiekkaa pois. Hiekkalla jäi se. Se on joku tyylissä suorita hiuksia ja sit sulla on veini. Kyllä ne tytötkin kelpaa. Näkyy tuolla vähän hiuksia. Yksi hius tulee täältä. Tää Santeri. Kyllä dokumentti, kun 5 minuuttia Santeri. Ei oo mennyt vasta minuuttia nyt